Jos joku olisi sanonut minulle 10 vuotta sitten, että raivaan työkseni metsää, rakennan oma hirsikehikkoa ja hakkaan motolla puita, niin en olisi ehkä uskonut sitä. Se on lähtenyt ihan omasta kiinnostuksesta ja myös se, että olin metsäyhtymän osakkaana ja halusin oppia hoitamaan niitä metsiä sitten. Se oli yksi syy, miksi päädyin sitten alalle. Metsä on mulle tärkeää ja mä oon kyllä aina tykännyt liikkua metsässä ja kalastaen, marjastaen ja myöhemmin sitten vielä metästäen. Ja mä pidän niinku metsurin fyysisestä työstä. Mä tykkään sitä itsenäisyydestä, just että oot raivannut muutaman tankin ja sitten ihastelet sitä omaa kädenjälkeä ja istut siellä kannon nokassa yksinään. Keskellä ei mitään. Tää on niin jotenkin rauhoittavaa ja en kaipaa minnekään kaupungin vilinää. Ja tää on ala, missä haluan jatkaa. Ja olen kyllä iloinen, että jotenkin vaan päädyin tämän alan valitsemaan. En ole katunut hetkeäkään. – 2018 vuoden alussa oli Kainuussa tykkylumituhoja paljon ja tarvittiin metsureita ja metsäkoneen kuljettajia. Sitä kautta niin mä sitten innostuin metsäalasta. 2019 elokuussa sitten aloitin metsuriopinnot Kainuun ammattiopistossa ja mä en oikeastaan kertonut siitä kenellekään, koska mä ajattelin, että niin kuin metsuriammattina, niin miten kaikki ottaa sen vastaan. Yksi oli semmoinen, joka mä muistan, kun se sanoi mulle, että voisitko miettiä jotain niin kuin vähän helpompaa työtä ja niin kuin vähemmän fyysistä. Mutta kun mulla itselleen just se fyysisyys on se, mistä mä niin kuin tykkään. Tavallaan, että mä saan palkkaa siitä, että mä liikun päivän. Et sosiaalisessa mediassa niin mä oon saanut pelkkää hyvää palautetta ja kannustusta ja niin kun otetaan hyvillä mielin vastaan kaikki niin kun naiset metsäalalle. Mä oon tykännyt sitä tosi paljon, että on ollut tämmöinen ilmapiiri ja kannustus ja se on tosi hyvä juttu. Metsuriksi Metsähallitukselle päädyin silleen, että olin koulussa ja opiskellut jonkun aikaa. Ja sitten tuli vuodenvaihteessa 2020 tuli hakuun metsurin paikkaa Metsähallitukselle. Mä olin niin kuin paljon liikkunut valtion metsissä ja ne oli tärkeitä paikkoja mulle niin kuin metsästysharrastuksen kautta. Niin se oli mulle sellainen unelma, että pääsisinpä. Hanna soitti sieltä mulle, että mut on valittu siihen. Ja mä olin sitten tosi iloinen siitä, että nyt mun haave toteutui tästä. Oli istutustöitä ja raivuuta ja on säästöpuuryhmiä poltettu ja tehty kulotusta ja suoennallistamista. On ollut silleen tosi monipuolista ja työilmapiiri ja työyhteisö kaikki on ollut tosi hyvää ja tosi positiivista palautetta tullut. Ja sen jälkeen opiskelin vielä metsäkoneen kuljettajaksi Valtimolla, Riverialla. Ja nyt on sitten 1,5 vuotta ajanut motoa 2024 vuodesta tammikuusta. Ne jotenkin toteutuu ne unelmat sitten. Ja – 2022 vuonna mä tein tähän varhaisperkauksen, eli poistin nämä lehtipuut ja säästin havupuut. Ja nyt 3 vuoden aikana nämä on kasvanut kivasti. Nämä oli ehkä jotain niin kuin tosi pieniä silloin ja
Mä oon tässä pienestä asti kulkenut kalassa tuossa viereisessä järvessä ja mä muistan, kun tässä oli semmoinen tosi iso synkkä metsä ja en ole sitten ihan heti silloin pienenä arvannut, että mä vielä joku päivä tässä työkseni raivaan metsurinaan. Niin tässä se näkee, että tämä puu uusiutuu ja miten tärkeää tämä raivuu ja metsänhoito on. Että tässä huomaa, että tämä on niin kiva, että mä oon pystynyt auttamaan näitä kasvuun ja näkee tämän oman työnjäljen ja voi vielä monta vuotta eteenpäin, niin mä näen näiden taimien kasvun. Niin. Pelloon päädyin sille, että mä olin aina haaveillut silleen Lappiin muuttamisesta ja mä tykkään niinku just Lapista ja näin sitten, että Metsähallitus hakee noita metsureita koko Lapin alueelle. Mä hain sitten Metsähallituksen metsuriksi Länsi-Lapin alueelle ja pääsin ja sitten löytyi kiva talo löytyi tuosta pellosta ja kiva vuokraantaja ja mä sitten päätyin vaan niinku tulee pelloon. Instagramin kautta löytyi se ensimmäinen yritys, missä aloitin sitten se motoura ja hakkasin tuolla niinku Ruotsinkin puolella ja silloin kun itse on aktiivinen ja motivoitunut ja haluaa näyttää ja tehdä töitä ja on niinku semmoinen asenne tähän kohtaan, niin kyllä löytyy töitä. Työnantaja kun on silleen joustava, että pystyy niinku yksinhuoltajanakin tekemään metsuri- ja metsäkoneen kuljettajan töitä, että olen kyllä kiitollinen, että olen päässyt näihin hommiin. Ja mulla on nyt alla tämmönen John Deeren 1170G. No, tää tuli meille helmikuussa, niin mä oon nyt siitä asti ajanut tällä ja mä kyllä oon tykännyt tästä tosi paljon, että tää on kyllä semmonen mieleinen kone mulle, että tykkään itse niin Deeren nappeista, että ne käy mulle kaikista parhaiten ja sitten just toi puomin sijainti tossa, että se on niinku helppo sitten niinku harvennuksillakin ja täällä Lapissa ei silleen tehdä avohakkuita, että meillä on ollut tosi pieniä avohakkuita, mutta mitä silloin olin Ruotsissa töissä, niin siellä oli lähes aina niinku avohakkuu. Ja mitä silloin kun ensimmäisen kerran näki mehtäkone ylipäätänsä, silloin se tuntui tosi isolta. Mutta kyllä kun tätä nyt on kahtoa, niin jotenkin ei se enää vaikuta niin isolta. En olisi vaikka niinku arvannut just silloin, mitä on ollut niinku kotiäitinä ja leipomoala taskussa, että mä ajaisin vielä joskus niinku tämmöistä konetta. Mut niin siinä vaan kävi, että tämmöistäkin osaa ajaa. Kainuun ammattiopistossa metsuriopintoihin oli mahdollista valinnaisena valita hirrenveisto. Ja mähän olin sillä että tuota mä haluan oppia. Ja valitsin sitten sen valinnaisena. Ja se oli semmoinen viikon kestävä kurssi ja meidän opettajana oli Hannu Kyllönen Kuhmosta hirrenveistä ja pölkyveistä. Ja Hannun opissa olin sen viikon ajan ja tehtiin semmoista pientä pyöröhirrestä koirankoppia. Siellä kurssilla Hannu veisti sitten siihen kurssin päätteeksi moottorisahalla semmoisen karhun. Ehkä myös siitä lähti sitten toi mun moottorisahaveistoinnostus, että taisin aika heti sen jälkeen kokeillakin sitten itse, että onnistuisiko multakin tämmönen karhu tehdä. Että Hannu on ollut kyllä semmoinen esikuva itselle tähän hommaan, että itsekin sitten innostuin hirrenveistoon ja pölkynveistoon. Ja mulle tuli jopa niinku pyyntö, että olisi semmoiset kisat pellossa 2024 kesällä. Ja mähän olin sille, että ei hitsi, että mun pitää nyt äkkiä ruveta
harjoittelemaan, kun menin lupautumaan niihin. Ja mä menin aika lailla kylmiltään sinne kisoihin ja mä en ollut mitään veistosta, mihin mä olisin ollut tyytyväinen, niin tehnyt ennen sitä kisoja. Menin sinne kisoihin, siellä oli 15 kilpailijaa ja siellä sitten 2 päivää veistettiin ja jotenkin ihmeen kaupalla siellä tuli sitten tuo yleisöäänestyksen voitto ja jotenkin siitä se lähti sitten se juttu, että alkoi sitten niinku tulla kiinnostuneita, että haluavat multa veistoksia ja mä harjoittelin lisää ja nyt teen veistoksia viikonloppuisin yrittäjänä ja päätyönä vielä silleen olen kuitenkin ajan metsäkonetta. Mutta veisto on ollut nyt aika tärkeä osa ja noita kisoja haluan kiertää. Niin, se oli toissa kesänä ne veistokilpailu ja tosiaan mekin oltiin siellä mukana tuolla linja-autoilla ja sahaesittelyt ja jopa kauppaakin tehtiin siellä. Ja sitten täytyy sanoa, että kun siellä päivän kiersi, niin kyllä mä äkkiä seulotu omassa mielessä kyllä parhaaksi. Ja sitten oli niin kiva, kun meillä oli se kyläkauppapäivä, niin Pellon kunta tuli ja luovutti meille tämän voittajateoksen. Sitä on paljon ihailtu ja sitten minä olen juuri kerroin nyt taiteilijalle, että tähän tulee semmoinen potti valo sitten. Olen jo sen tilannut sähkömieheltä, että kun illat pimenee, niin vasta se on näkemisen arvoinen. Oman hirsikehikon aloitin kaatamalla puut vuonna 2021 talvella. Ne oli ensimmäisiä puita, mitä mä harjoittelin kaatamaan. Ne oli jo aika isoja. En ollut ennen semmoisia kaatanut, että koulussa me oltiin harjoiteltu pienemmillä puilla. Ja kyllähän mä sain niitä sitten kaajettua sinne ja sitten keväällä sahuutin ne pelkaksi muualla. Sitten laittoin taapelliin ja kaikki hirret on veistänyt itse ja piirtänyt itse, mutta mihinkään muuhun en ole sitä tarvinnut apua kuin siihen nostoon. Että mä voin sitten joku päivä sanoa, että niin kun mä oon veistänyt tämän itse, että sitten kun se on valmis, että jotenkin mä oon tehnyt niin ison työn ja tavallaan lähtenytkin opiskelemaan metsuriksi, että tavallaan voisi joku päivä tehdä tommosen ja nyt se unelma on niin kuin lähempänä joka päivä, että mä oon niin kuin jotenkin itsekin ylpeä siitä, että mä oon pystynyt tämmöiseen ja välillä on uskokin ollut sille, että tuleeko tästä mitään. Mutta pikkuhiljaa se alkaa näyttää, että kyllä sen vaan niin kuin onnistuu. Metsä on minulle työpaikka, vapaa-ajan viettopaikka, rauhoittumispaikka ja ennen kaikkea elämäntapa. Metsurien ja metsäkoneen kuljettajan ammatti on tuonut mulle metsän lähemmäs ja arvostan enemmän metsää niin kuin tämän työuran aikana ja jälkeen.